Moikka vaan kaikki ja tervetuloa mun kanavalle. Mun nimi on Roosa ja tänään me tehdään tämmönen hirmusöpö amppeli. Tän amppelin tekemiseen siet tarvii kuin yhtä solmua, eli tää on siis tosi helppo ja yksinkertainen tehdä. Tän saa hyvinkin helposti yhden illan aikana tehtyä. Ja minusta tää on jotenkin tosi söpö ja tästä saapi näillä eri väreisillä langoilla just semmosen kuin se itse haluvat. Minä itse halusin tästä tämmösen aika hempeen näköisen, koska tää kasvi, mille tää tuli, niin on kans tämmönen oikein ihana, tämmönen vähän niinku pitsin näköinen. Joten ajattelin, että se tarvii tämmösen yksinkertaisen ja selkeän näköisen amppelin. Eli jos sekin haluat tämmösen yksinkertaisen ja helpon amppelin, niin eiköhän mennä tekemään. Eli tän amppelin tekemiseen se tarvii Pauliina punoskudetta. Ja sit se tarvii värillistä lankaa. Itellä tää on jotakin tämmöstä Katanian lankaa, jota nyt sattuu vaan mulla kaapissa olemaan. Tähän projektiin valitsin sitten tommosen ruskean ja pinkin värisen. Ja sit se tarvii tietysti sakset. Eli tästä Pauliina punoskuteesta se tarvii leikata 4 kappaletta noin 3 metrin mittaisia lankoja. Ja ne laitetaan puoliksi. Ja nyt aletaan tässä ihan aluksi tekemään sitä ripustuskoukkua tälle amppelille. Eli kun sä oot ne langat laittanut puoliksi, niin sulla on se keskikohta siinä taitettuna. Ja nyt sitten itse otin tuota pinkkiä lankaa tommosen pienen kerän ja aloin tekemään kiinnityssolmua näiden kaikkien lankojen ympärille. Ja näitä kiinnityssolmuja mä oon käyttänyt useimmissa mun töissä, eli hyvin tuttu ja yksinkertainen solmu. Tässä ainut hankaluus on se, että kun ainakin itsellä tää lanka oli niin ohuutta, että sit se on vähän aikaa vievää kierittää sitä noitten kaikkien lankojen ympäri silleen tasaisesti ja siististi, mutta jos sulla on vähän paksumpaa lankaa, niin tää vie vähän vähemmän aikaa tää lankojen kierittäminen. Ja sit kun sä oot kierittänyt sitä lankaa tarpeeksi niiden muiden lankojen ympäri, niin se loppu lankakerä laitetaan siitä niin sanotusta silmukasta läpi. Ja sitten me kiristetään tämä solmu siitä langasta, mikä osoittaa ylöspäin. Eli siitä ruvetaan sitten vetämään, jolloin tämä solmu sitten kiristyy. Ja kannattaa pikkusen vedellä niistä molemmista päistä, eli siitä ylöspäin osoittaneesta ja alaspäin osoittaneesta, että siitä tulee semmoinen hyvin tiukka paketti siitä solmusta. Ja sitten kun sä oot saanut sen solmun kiristettyä, niin voit ottaa sakset ja leikata nuo loput langanpäät poikkeen. Ja sit kun se pinkki kiinnityssolmu on valmis, niin sitten vaihdat tuohon ruskeeseen lankaan. Otat sitä vähän isomman kasaan kuin tuohon pinkkiin. Ja sillä ruvetaan kans tekemään kiinnityssolmua, joka sitten tehdään ihan siihen pinkin kiinnityssolmun juureen. Eli ne tehdään silleen perätysti, että siihen ei jätetä niitä lankoja näkyviin. Ja samalla tavalla tehdään tuo kiinnityssolmu, eli se toinen langanpää laitetaan sinne osoittamaan ylöspäin. Ja se loppulanka vedetään sieltä sormien alta ja ruvetaan sitten kierittämään niiden kaikkien lankojen ympärille. Ja tätä pyörittämistä saa tehdä tässä työssä aika paljon, mutta se kyllä palkitsee sitten loppujen lopuksi, kun se on silleen siististi tehnyt. Että siitä tulee hyvin semmonen huolitellun näköinen. Ja tästä ruskeasta kiinnityssolmusta tein noin 10 sentin mittaisen. Ja sit kun olet tarpeeksi kierittänyt sitä lankaa, niin samalla tavalla tämä solmu sit päätellään, eli se loppulankakerä laitetaan sieltä niin sanotusta silmukasta läpi ja vedetään sitten siitä ylöspäin osoittaneesta langanpäästä ja kiristetään tuo solmu. Ja noista molemmista langanpäistä kannattaa vähän vedellä ja sitten leikata ne langanpäät sieltä pois. Ja sit kun oot saanut sen ruskean kiinnityssolmun tehtyä, niin otat taas sitä pinkkiä lankaa, semmosen pienen kerän. Ja teet samanlaisen kiinnityssolmun sitten tähän kuin tuossa ihan alussa. Eli noin semmosen 5 sentin mittaisen. Ja se tehdään tuohon ruskeeseen lankaan ihan kiinni, eli siihen ei jätetä tuota valkeita lankaa ollenkaan näkyviin. Ja sit kun oot saanut tehtyä ton pinkin kiinnityssolmun, niin tuodaan nuo pinkit kiinnityssolmupylväät yhteen, eli kaikki langat laitetaan yhteen nippuun ja taas otetaan pinkkiä lankaa ja tehdään sitten kiinnityssolmu näiden kaikkien lankojen ympäri. Ja tää kannattaa silleen mahdollisimman napakasti tehdä, eli ne ei lähde sitten pyörimään ne langat siellä myöhemmässä vaiheessa. Ja tää kiinnityssolmu, mikä tähän tehdään, niin on noin 2 sentin mittainen, eli tässä vaiheessa ei tarvi ihan niin paljon sitten tuota lankaa pyöritellä.
Ja sit kun oot saanut tän viimeisen pinkin kiinnityssolmun tehtyä, niin sit meillä on tuo koukku valmis. Ja myös siitä tuli jotenkin tosi söpö. Ja tässähän on ihan mielikuvitusvarajana, että minkä väristä lankaa sitten tässä haluaa käyttää. Mut ite halusin vähän väriä meidän kotiin, joten valihin tuon pinkin. Seuraavaksi sitten jaotellaan nuo langat kahtia, eli sit pitäis olla 4 lankaa molemmissa ryppäissä. Ja nyt ruvetaan tekemään sitten sille ruukulle sitä paikkaa. Ja tätä kannattaa vähän sitten mallata, että jos tiedät jo, että mihin käsi haluat tämän amppelin laittaa, että kuinka alhaalla sä haluat sen ruukun sitten roikkuvan. Nyt sitten tässä vaiheessa taas otetaan sitä ruskeita lankaa ja tehdään niihin molempiin lankaryhmiin kiinnityssolmut. Ja itse silleen mallasin, että se tuli sen ruukun yläreunaan nuo kiinnityssolmut, eli ruukun kanssa kannattaa tosiaan vähän mallailla tätä. Ja näistä kiinnityssolmuista tein sitten noin 4 sentin mittaset. Ja sit kun oot saanut tehtyä nuo ruskeat kiinnityssolmut, niin laitetaan nuo lankaryppäät kahtia ja yhdistellään ne kahtia menneet osat toistensa kanssa. Eli 2 lankaa laitetaan niiden viereisten 2 langan kanssa kiinni. Ja nyt sitten taas otetaan sitä ruskeita lankaa ja tehdään vähän pitempi kiinnityssolmu, että hän tarvitsee vähän enemmän sitä eri väristä lankaa. Itse tein näistä kiinnityssolmuista noin 10 sentin mittaiset, eli tämä on se, mikä tulee sitten sen ruukun pohjaan tueksi. Ja halusin, että se on vähän tuommoinen pitempi, että se on vähän näyttävämpi. Ja tässä sitten kans mallailin vähän, että mihinkä kohtaan nämä pitemmät kiinnityssolmut teen tuon ruukun kanssa. Ja se kannattaa sun ruukun kanssa sitten katsoa, että jos sulla on isompi tai pienempi ruukku, niin se tarvii vähän joko pitemmän tähän ton kiinnityssolmun tai pienemmän, riippuen nyt siitä tosiaan siitä sinun ruukusta. Mut itellä nämä oli tosiaan noin 10 sentin mittaset. Ja tää toistetaan sitten molemmin puolin, eli sulla on sitten 2 tämmöstä pitempää kiinnityssolmua. Ja näitä kiinnityssolmuja pystyy sitten lopuksi siirtelemään, että jos se nyt tulikin vähän väärään kohtaan, että niitä pystyy sitten tolleen hivuttelemaan. Et ite ainakin jouduin vähän venkslaamaan, että ne omat kiinnityssolmut oli samassa kohdassa niiden vastakkaisten kanssa. Eli ei ole maailman loppu, jos ne ei ihan samassa kohdassa ole heti. Sitten kun oot saanut tehtyä nuo 2 pitempää kiinnityssolmua, niin kiinnitetään ne kaikki yhdeksi nipuksi. Eli itse otin tähän tuota ruskeata lankaa, josta sitten rupesin tekemään tätä viimeistä kiinnityssolmua. Ja tää kannattaa silleen aika napakaksi kanssa tehdä, että tähän tulee sitten se ruukku päälle, että se varmasti kestää. Että mahdollisimman tiukka napakka tästä solmusta kannattaa tehdä. Ja tää on vähän samaan tyyliin kuin se koukun tekeminenkin tuossa alussa, että yhdistetään nuo kaikki langat. Ja tein tuosta saman mittaisen kuin siinä koukussakin ton viimeisen kiinnityssolmun. Ja sitten viimeinen vaihe tässä on noiden lankojen leikkaaminen, että siihen jätetään tommonen sopivan mittainen häntä. Ja tää kannattaa, jos tosiaan tiedät jo, että mihinkä sä tän amppelin haluat, niin leikata vasta siinä, kun se roikkuu sen ruukun kanssa. Että sitten on vähän helpompi hahmottaa, että mitenkä se sitten on tasapainossa se työ. Ja sit sulla onkin valmis amppeli, ja mun mielestä tää on jotenkin tosi söpön näköinen. Ja tää minun lankaköynnös kyllä sopii jotenkin tähän amppelin tyyliin kanssa tosi hyvin. Tän amppelin pystyt toki tekemään vähän isommassakin mittakaavassa, mutta itellä tää on tän pienen ruukun kanssa, koska tää kasvikin on vähän pienempi. Mutta isommassa mittakaavassa niin tää onnistuu myös hyvin ja se kestää kyllä painavemmankin kasvin painon. Kiitos tosi paljon, että katsoit tän videon ja käy ihmeessä painamassa peukku ylös, jos tykkäsit tästä videosta. Ja tilaa ihmeessä minun kanavaa, jos haluat nähdä lisää tämmösiä kaiken näköisiä ihmeprojekteja ja käsitöihin ja muutenkin kasveihin liittyviä videoita. Siinä taisi olla kaikki, mitä minä tällä kerralla halusin sanoa, joten myönnähän sitten minun seuraavalla videolla. Moi! Thank you.